Lämmittelysoutulaite, missä voi lämmitellä. Kokeile vaan. Ekaksi kädet irti, sit jalat. Läpäistä jalkoja pois, kato. Sit se työ itse siinä seinään. Joo, laitetaan YouTubeen. Kerätään 1 000 000 katsojaa. Jos kato, joku väri on helppo ja sitten joku väri on vähän vaikeampi, joku väri on sitten ihan mahdoton. Pinkki on aika helppo. No minusta toi pinkki oli kohtuullisen helppo, mutta tossa puolella, se keltainen oli vähän jopa epämiellyttävä se, mikä tossa oli. Et siinä joutui vähän jo ehkä yrittämäänkin. Minä luulen, että tuolla on toi musta esimerkiksi on hyvin kenkku. Joo. Terve Juuti! Tuu tästä violetista mun perässä. Eikö hei, nyt mä tiedän. Siitä pitää saada se vasen käsi sinne seuraavaan. Se on aika haasteellinen kyllä. Hyvin menit siihen asti. Pääsit vielä ylöspäin siitä, sinne ylempään oranssiin vielä. Sitten pykälä ylemmäs vielä. Vaan Valtteri vielä ylemmäs.